Heipä hei! Nyt on taas alfa-video-aika ja tällä videolla tutkitaan. Se on kyllä sama kuin tuokin. Sama kuin tämäkin. Loukkaannutaan. Meillä on kapasiteettiongelmia. Henkinen ja fyysinen kapasiteetti loppu tämän auton kanssa. Ja petytään. Vähän rouhia on se 3/4. Okei, nyt on se hetki. Nyt on se hetki. Mä oon valmistautunut. En monesti valmistautunut, mutta nyt on valmistautunut. Mä oon ostanut työkaluja. Laakerit ulosvedi. Etsinyt vanhoja työkaluja valmiiksi. Mulla on prässiin tämmönen, mistä mä saan sopivia niin näin. Siististi on osat tässä. Täällä on paljon uusia osia. Kuten nyt kyllä kattonut, ne on niin Opelin ensimmäisen sukupolven tähän laatikkoon. Tilasin nuo ja sitten mä laitoin heti mailia sinne, että no kai se sitten käy tähänkin. Ne ei vastannut mitään, mutta ne lähetti nuo osat. Noita on niin monta, että tuossa nyt vissiin pitäisi olla yksi laakeri, jota me ei käytetä. Eikä tuo käy niin kahteen malliin, jossa on vaihtunut joku laakeri koko. Että siinä on yksi ylimääräinen. Katsotaanpa sitä. Mikä käy mihin. Sitten on ulosvetimiä esillä. Kaiken pitäisi olla niin valmista. Ja se mitä nyt ollaan tekemässä, niin näistä nyt pitää liivuttaa vanhat laakerit ulos. Edelleenkään en osaa sanoa, onko nämä huonot vai hyvät. Ja se meinaa, että tässä kaikki lähtee pois. Ja siksi meillä on myös tämmönen Pevorin paketti, eikä täällä on semmonen pikkunen prässi. Koska eihän tätä käsissä eikä niitä voi hakata paikalle, niin me kasataan tämä tässä kohta puoleen. Niin mä saan sitten painettua näitä uusia laakerilta tuonne paikalle. Ja se pitäisi mennä sillä hyvin. Tämä on yllättävän edullinen. Ja noihin alustahommiin olisi kaivannut monesti. Ja nyt mulla on semmonen. Ja teillä toivottavasti kohta kanssa. Joo. Sitten vielä, koska mä oon halunnut tähän valmistautua hyvin, niin tiedän, kun mä tästä puhunut, eihän mä puhunut tästä mitään. Tämä nyt on se vaihelaatikon kanssa, niin kun tuot ottanut aksit pois, niin tavallaan se laakerin ulkokehä jää tänne niin ulkopuolelle näin. Se on tämä tässä. Sekin pitää vaihtaa. Tuosta otin se jo pois. Täällä on tämmöset mihin saa semmoset koukut alle. Ne on tosi tiukassa. Ja nyt voi oikein vääntää tämä alumiinihalkia, niin sen mä hoitiin niin, että mä ostin tämmösen. Ja muokkasin siitä tämmöisen, mikä ei esitä mitään. Mutta kun te hoksaatte, niin tässä on nämä koukut niin ulospäin. Niin mä saan tänne näin niin kuin näin nämä. Näin. Ja nyt, kun on siellä niin mä pystyn ottaa tämmöisen. Ja pistän tämän näin. Ja sitten jää jalalla jotenkin niin kuin näin. Ja tähän malliin. Kato, nyt se, no vähän otetaan se nyt sieltä sitten. Niin ja sitten mun pitäisi jalalla pitää jotenkin. Näyttääkin, että päästiin heti niin kuin työtahtiin tässä. Heti kun tuli ovesta sisään, niin alkoi hommat. Vastaavat tämmöiset, mitkä pitää ottaa pois, niin löytyy tuolta vaihelaatikosta, joka siis on edelleen autossa kiinni. Joten siinä on sellainen vähän niin kuin ehkä toisenlainen menetelmä. Siinä ne pystyy ehkä niin kuin leikkaamaan. Tässä on nyt ongelma, että kun tässä on jossain kiinni, jos mä menen tähän päälle tällä. Näin. Näin. Näin.
Saa laskettua tähän polven päälle ja ei jää nahka väliin ja tuli jo puoliksi. Ja tästäkin nyt katsotaan, niin nämä on ne mitä mä otin pois sieltä. Se sisäosa on tommonen kalteva ja ulkoa tämä on tämmönen. Ja nämä on sitten, kun mä ajattelin, että miten nämä akselit on sillä ollut sitä kanttavasti, niin ne on niin näin. Se niin muodostaa sitten se kokonaan se laakeri. Näin. Ja se, että kun lujaa tämä painaa tähän, niin säätyy sillä simmillä. Mikä oli siellä. Sitten kun mä tällainen tää vääntelen, niin ei se tunnu pahalta. Tuo kuulostaa tosi pahalta. Tämä vähän epäilenkin, että se olisi tässä osallakin jotakin häkkää. Sinällään niin ei sitä nyt niin äkkiä, että sitä on kyllä kuin kulunut tai kulumattomat. Mutta näin ne toimii. Sitten mä tiedän, että tämä Timkeni on joku semmonen, mikä niinku tehnyt vissiin nämä laakerit alun perin tähän. Pannaan huomioon myös, että tämä on alumiinia tai metallia tämä laakerikehys tuossa. Jos mä otan täältä sitten joku, en tiedä mihin tämä on. Niin. Tämä kokonaan auki se. Kohtaa osat sekaisin. En tiedä mihin tämä on, mutta siitäkin lähtee tämä ulkokehä. Näin. Ja otetaan tuosta muovia tämä niinku kehys näille rullille. Niin me siitä jo tietää, että tämä ei ole samaa valmistajaa nämä osat. Mistä mun pitäisi tietää vaikka mihin tämä kuuluu. Onko se niin vaikka tuohon. Mä katsoin sitten tuo on samankokoinen kuin tuo. Se on kyllä samankokoinen kuin tuokin. Samankokoinen kuin tämäkin. Onko se tulee sitten siihen. Mutta mistä mä tiedän mikä tulee mihin. Tuo saattaisi käydä tuohon. Siinähän sitä on ihmettömästä mikä menee mihin. Täällä on aika paljon. Ilmeisesti täällä on tiivisteitä myös tuohon. Mä en tiedä niin mitä täälläkin on. Miksi tämä on näin iso tämä paketti? Aha, okei. Okay. Täällä on iso laakeri. Valmistaa sitä tiettyä, mutta onko tämä sitten vaikka tuonne päähän? Täällä nyt on nämä isot täällä. Ne on ne. Tässä on tämmönen klipsi. Klipsi joku siinä. Katsotaan lähteekö se vaan näin. Otaanko mitä? Vaan mitään. Ei niin kuin sinne päinkään. Kenties näin. Käännyhän nyt. Aika jäykkä on. Se on sitten suojalasitoista saa ihan. Nämä jaksaa sitä leventää just. Ja sitten meillä pitää olla joku, millä vähän kaivellaan. Mulla onkaan kaikki työkalut ihan niin valmiina kuin mä ajattelin. Mulla oli tuossa jotakin. Niin, back in business. Ettei te näkään sitä mitään. Mä teet tuohon. Mä olin mun käsi silti edessä, mutta... No voimme ottaa jo täältä... Koita pompata tuota ylös. Mä laitan kyllä suojella. Tuo on semmoinen, että kun se lähtee, niin se on silmänsä pystyssä. Se on ihan pysyvästi. Suojella sitä on ihan jossain tässä. Mä oon nähnyt niin joskus muutama kuukausi sitten on tässä nähnyt. Joo, ei mikä sinne päinkään. Sitten katsoa lisää niitä YouTube-videota. Mihin ne suojalasit meni? Siimäkkiin. Kato muualle. Okei, se vääntö käyttökelvottomaksi. Hyvä, että meillä on uusi niitä. Nyt meillä on täällä jonkun pitäisi tehdä jotakin sitten nyt, että tuohan lähtisi sitten tuosta jotenkin ulosvetäjällä tai jollain. Niin se lähtisi ulosvetäjällä tai jollain.
tämähän ei kestä vetämistä tämä ulkokehä. Elikkä siksikin se täytyisi siitä hävittää. Noin. Kehä. Sitten näitä nappuloita. Hienon näköisiä tekisi säästää. Nousi tehdä jotain. En tiedä mitä. Kivan näköisiä. Nyt meillä on sitten tämä laakeri, tämä sisäkehä täällä. Tuohon pitäisi saa ulos vetää ja ei ole kovin paljon tuossa kaulaa mihin ottaa kiinni. Elikkä se on luultavasti ongelma. Ne hitsaa tähän kaulaan ja laittaa ulos. Koitetaanpa nyt läpäällä siitä. Keinothan on monet. Joo, ei mitään saumaa. Mä oon saatu tästä nyt yksi osa. Hitsaushommat, niinkö? En saanut tosiaan kiinni ulosvetäjällä tuosta. Nyt täytyy vähän löystettävä, niin kuin onnistuu havainnollista. Tuopa pois nyt sieltä. Tuopa pois nyt. En saa tuohon ulosvetäjällä tommosella kolmitassosella, niin ihan niinkö ei niinkö mitään tolokkua. Mutta mulla on sitten tämmönen. Tämähän on halvin tämmönen joku. Näin. Niin tässä on tämä pieni kuitenkin tämä huuli. Niin jos mä tämän laitan tähän näin. Ja vähän tiukalle. Ja sitten kun meillä on täällä tämä prässi. Niin sillä sitten jumpataan se ylös. Tämä taisi olla 2 tonnin malli. Makso. Hinta laiko ykköselle. 100. Mä en usko sitä hintaa sanoa, kun te menette sinne nettisivuille, niin se voi olla, että se on muuttunut. Mutta vähän toista sattaa. Ja se on minusta hyvin vähän. Sen että en tiedä miten ne taas niin halvalla voi myydä. Tämähän on, olisi ollut välttämätön hankinta jo vuosikausia sitten. Alapalloniveliä ja kaikkia mahdollisia puslia sun itse vaihtaa, kun olisi tämmönen ollut. Mutta nyt ei ole syytä enää olla olematta. Käytte ostaen tämmöistä, ostatte vaimolle kanssa. En halua loukata itseä. Tippuuko jalalla jotakin? Älkää vatko näin. Saako 4 osaa, joka pitää liittää? Miten se on niin pieni? Se on aika sievän näköinen. Ihan pikkuinen. Mä en ole nähnyt ikinä noin pientä isoa laitetta. Mutta nyt mun pitäisi... Mä myös tunnustan, että mä en ole käyttänyt tämmöistä oikeastaan niin koskaan, missä jossain koulussa onneksi. Tai jossakin. Että miten mä nyt sovitan tämän tuohon, on tietenkin hyvä kysymys. Kun mä käänsin nämä palakit niin onttopuolin sisälle, niin ne mahtuu just tuohon. Mä saan, että tämä jää niin kuin tällä leijumaan tuohon. Ja kun tuosta painaa, niin tämä pitäisi nousta. Mutta tämä ei ole kiinni oikeastaan niin missään. Se on vähän kuin tiukassa tuo. Siitähän se nyt oikeastaan kyse. Näin luova systeemi. Eli nyt se on tämän palakin tuossa alemmalla kielekkeellä. Näinkö mä pidän tästä ja pistän sen pulti, ettei pidä jumpata niin kauas. Ja se on ilmassa nyt tuo. Eli jos mä painan tästä, niin miten tämä pitäisi niinku onnistua? Tämä ei ole nyt hyvä kyllä. Tämä pannaanpa tähän päähän joku paksumpi juttu. Noin. Eli tuo nyt on se akselin päällä. Laakeripidikin on tuolla ja se ei pongaa sivuun. Nyt se pitäisi painaa sitä akselia, eli laakeri jää paikalle ja vaihteisto. Ja ne suojalasit lähti tuosta laakerista pala.
Se osuu mua kätteen. Nyt en suojalasit niinku oikeesti. Taas on nämä, mistä äsken valitin päässä, kun ilmeisesti on lapset vienyt johonkin. No, mutta tämä toimii. Mä en tiedä ehkä näistä. Se on siinä. Nyt on meikäpoika ylpeä itestä. Tuo ylpeä. Noin. Noin. Se on siinä. Tuossa näette, kun se lähti palanenkin tuosta. Ei tullut onneksi silmään. Nyt se lähti siitä. Noin. Noin. Noin tippuyttää osiin. Miten ne on täällä? Ne vaan on täällä. Homma on. Nyt tuosta lähti jotakin. Hidasta edistystä, mutta edistystä. Hankala homma. Hankala homma. Kaikkia työkaluja on pitänyt kuumentaa. On pitänyt iskiä, on pitänyt levittää. Pitänyt hakata, nostaa ja vääntää. Ja koko ajan saa pelätä, että jos alumiinin kaski kun työskentelee tässä, kun tänään piti lyödä nyt sitten uusi tämmönen paikalle. Se ei tosiaankaan tipaaha tuohon, niin mä tämän tuolla jääkaapilla pakastin, tämä vanha. Se ei silti halua mennä, ja sitten tuohon ja tonne ei mahu lyömään, niin sitten sulla on tällainen hylsy ylös alas, silloin näistä painat nuin ja hakkaat näin. Ja sitten se kun tämmönen vinno ja koko ajan pelkää tämä alumiinihalakia. Ja tämäkin mä oon putsannut jo monesti, nyt se on taas täynnä kakkaa. Tuommoisen satsi ostin tosiaan, kun tuo yhden akselin nokassa on se kuusiokolo. Niin sillä piti punahehkuiseksi kuumentaa ja kaikkia tämmöstä. Että niinku oikeastaan joka asia, mitä sä nyt tekee, niin sun pitää niinku katsoa, että mikä työkalu siihen sopisi ja millä se hoituu. Tähän mennessä on hoitunut vielä kaikki, mutta en ole kyllä kovin pitkälle päässyt. Sitä mietin, että mitä laakerita mulla oikeasti on, kun timkkeniä lähti tuolta pois ja täällä on vain yksi timkkeni, niin sitten sen tilalla onkin laitettu tuommoinen, joka on tuo, niin mä nämä nimesin ja katsoin, että mikä kuuluu mihin. Ja just nyt tuntuu siltä, että kun tuossa on tuo 1 ja 2 ja 6, kun siinä nyt on, siinä ei ole mitään vikaa. Niin mä en tiedä niin henkinen kapasiteetti, jaksaako ottaa nämä kaikki pois ja vaihtaa tuohon. Mä en tiedä. Jos ei huutanut, se toimi hyvin. Tuohan tuosta on helppo vaihtaa, mutta mennä läpi tästä kaikesta. Mulla nyt teki tuolla pakastumassa se, missä on se 3, niin on ihan pakki, se mikä on se ongelma, se täällä nyt kylmenee. Tässä nyt se kylmenee, mun pitäisi lakastella jotakin tekkeen En saa mitenkään tästä tätä nousee. Tällä ulosvetäjällä ei tunnu lähtevän ja sitten me oikein tiedä mistä lyöttiin, että uskaltaako tuosta nostaa. Kyllä pitäisi siitä uskaltaa nostaa, mutta mä kuitenkin nostaa tuolta kohtaa. Nyt se on niin kylmä, että taas koittaa uudelleen sitä. Tuo mun ulosvetäjä on aika hepponen, se on ihan totta. Pysyy. Se on jotakin, mitä pitäisi ensin ottaa pois. Ei minun mielestä. Koneesta tiedä. Aika tiukkaa. Tiukkaa kamaa on. Ei vielä lähde.
Nuhi. Sekä on suunnitellut nämä pihit, niin eikä tän näyttää nokkaa täällä päin. Oli vähän hankala. Mulla on ihan perseestä nämä pihit. Ne on halvimmat, mitä löytyy. No mä tiedän, mulla on itellä samanlaista. Tuossa nyt pitäisi olla se meidän ongelmapesääkin nyt kasattuna uudelleen ja uusilla osilla. Ja sillä meni hyvin. Täällä on tuo toinen, johon ei ole vielä koskettukaan. Mun täytyy vähän miettiä sitä. Kun pääsin vauhtiin, niin tietenkin se menisi helpommin, mutta tässä nyt on se hiasta, että ihan sama mitä sä niin laitat tai otat. Niin tämä joutuu aina muuttamaan, joutuu vähän niin muuttaa tää, kun se menee toisinpäin ja muuttaa ja säätää. Ja tähän ei ihan mahu, se pitäisi vähän modata sitä. Ja sitten te millä nämä painat sitä, niin tämmöisellä jos nämä painat, niin sehän jää tämänkin siihen akseliin. Semmoista niin, että hidasta tekemistä, todella hidasta tekemistä. Sitten on pitää pakastaa noita osia. Se auttoi ihan huomattavasti. Sitten voi sanoa, että tässä on semmoinen kalu, mitä ei niin tässä hommassa sitten tälleen niin tehnyt mitään. Ehkä jollain isommalla olisi, mutta ilman tätä ei olisi onnistunut. Ei niin mitenkään. Niin ja sitten tämäkin ihan valmis, tämä akseli. Se on täällä siksi, että on täällä puhtaassa paikassa. Siinäkin on uudet päässä. Eli me on aika pitkällä siinä mielessä, että olisipa tuo hyvä. Mä vaihan vaan tuon, niin takas autoon ja onne. Ja sitten pitäisi se kytkin vaihtaa. Eikö tässä puolikas vaihelaatikko ottaa sitä? Oi. Joo, nyt ollaan sitten täällä päässä. Minun pitäisi kaivaa ulos nuo kehät tuosta. Aavistustakaan miten mä saan sinne uuden tilalle. Tuo tiiviste vaihtuu. Sitten mä katsoin tuossa tuota vaihelaatikkoa, että ottais sen puolikkaan pois. Laittaisi uudet kytkimet ja ne sinne sisälle. Se on semmonen 2 päivää. Täytyy johonkin nyt vettää sitten tässä nyt se raja, että niinku... Se miten tämä olisi oikeasti pitänyt tehdä. Heti alussa. Ja suosittelen kaikille. Aporunko alas. Siinä tulee iskuvaimentuneet kaikki mukana, vetoakset kaikki mukana. Ja sitten se on se koko paketti maassa. Ja sitten enää voit tehdä nämä asiat. Sitten on puolet osista kiittoa ja jakoketju voisi tehdä samalla helposti. Ja kaiken muu. Esim. Tuo vaahelaatikon nyt tuosta pois ottaminen, niin sillä on pultti katalysaattorin takana niin, että pitäisinkö pakosarja ottaa pois. Eli koko pakoputkista ottaa pois, että saa vaihelaatikon puolikkaan pois. Mä en nyt pysty siihen. Mä en jaksa. Muutaman päivän voi käyttää tähän, mutta nyt muutaman päivän alkaa olla täynnä. Eli 6 laakerista nyt 5 vaihdettiin. Ja ne päätyt tietenkin. Ja tiivisteitä. Tää ei ole vielä vaihdettu, mutta nyt ollaan vaihtaa. Tuolla on vielä yksi jotakin. Eli tässä vaan haluan havainnustaa, että tämä ulosveto homma, niin näihin ei saa tätä työkalua. Täällä on tosi kapea tämmönen lovi, mistä sen pystyisi vettää ulos. Sehän voi muuta kuin koottaa tällä. Just näin, tämmöistä tämä on. Nyt on kovin hauskaa tällä paikallaan tää koottaa tehdä. Ei ole ollenkaan silleen kätevää. Siksi me ei nyt voi oikeastaan kuvata. Ei mulla ole mitään kaunista sanottu. Mutta kyllä tämä tästä. Se tuli vähän ulos. Mä kehikon tästä poistuun, se ottaa aika haastavasti, niin mitään vetopaikkoja. Ja siinä se oikeastaan se on tiukassa. Kotiin nyt tällä työkalulla ei... Mä vihaan tätä työkalua. Mä vihaan tätä. Mutta mä sain nyt siitä leikattua tuosta vähän sitä halki, mutta kulma on semmonen, että ei oikein pääse niinku leikkaamaan kuitenkaan kunnolla sitä. Ehkä olisi nuin pitänyt. Nuin ehkä. Ja mä leikkelen lisää. Täytyy vähän alumiinista ja metallista tuo. Hyvin on leikattu laatikkokin, mutta... Noin. Tuolla se saa. Ja ne molemmat sitten. Sitten päätin vaihtaa ne kaikki. Nyt tässä oikaisen.
Sain tuon ylemmän hakattua tuonne paikalle. Näin tämmöistä lekkujälkiä, mutta elämä on. Niin, päätin sen 6 tosiaan vaihtaa. Leikkasin sieltä senkin pois. Joka on vaan tää toista. Päässyt kovin pitkälle, kun homma tyssäs. Näitä vetää tästä ulos. Tuosta painaa ja tämä tästä ylös. Tää ei vähän ole mikään. Tätä ei voi nostaa. Tämä tuolla on klikka tuolla välissä. En voi vetää tällähän se nyt tietenkään ei lähe. Kato vähän YouTubesta miten muuta vaan, niin on tässä semmoset niinku työkalu, semmoset niinku levyt siihen, jotka ne laittaa tästä. Eikö vähän niinku näin. Noin tuonne väliin, 2 kappaletta. Mulla sitten tässä. Niin ei se ajata kun alkaa semmonen tekee. Mä mietin sitäkin, että mä oikeesti jätän tuon vanhan laakerin. Tuotahan me jaetaan. Tässä on se uusi. Mä otan vaan uuden kehä siihen. Koska nyt se vanha kehä on leikattu sitä pois. Ne ei edes samaa valmistaa nuo laakerit. Ja he välttämättä ole samanlaisia. Mutta sen mä sanon, että melko hyvältä tämä kehä, että se tuntuu. Sitten me katsotaan näitä jälkiä. Niin ne ottaa nämä rullat täällä just tasaisesti. Mutta se ei välttämättä ole samanlainen kuin tämä vanha. Eli niin toisen valmistajan laakerista ottaa ulkokehä ja panna se käytettyyn toisen valmistajan laakerin. Se voi, että se toimisi hyvin. Tai sitten se ei toimi. Mitään syytähän niille ihan samanlaisia olla. Kyllä näitä mittailin tuolla noin. Että miten se niinku. Joo. Nyt ainakin koitetaan ulos vetää tämä, koitetaan tehdä tämä kunnolla, mutta sitten jos se ei lähde, niin sitten tämä vissiin sinä toivon, että joo. Setappihan mua täällä nyt on sitten tämmönen. Tuolla leikataan ja tässä leikataan, siellä on mun kuvat siihen liittyy. Muutama milli, että tämä toimiikin, niin tämä ei toimi. Liukuu nämä täällä. Justi. Joo, no niin. Se oli hyvä. Oli hyvä. Nyt kolisee kaikki alas. Ei ihme kyllä. Joo. Siellä on kyllä joku tässä auttamassa. Jos mä nostan tuota. Tuli vittu! Ehkä pitää vaihtaa taktiikkaa. Joo, ei se niinku ollenkaan. Se on ihan niinku tässä olisi alakuisia pieni. Eihän ne nyt ihan samat oo, mutta mä sanoisin, että niin, eikä tässä on tarkoitus rutistella näitä rullia. niin. Mä en tiedä kuinka paljon tulee voimaan. En mäkään tiedä, mutta Vaan otetaan lekkaa hetikin. jännä. No niin, eilen on tämän kasannut, mutta en oo koittanut käyntiä. Noin akkuja oli eilen niinku henkinen ja fyysinen kapasiteetti loppu tämän auton kanssa. Niinku täysin. Tämä oli aivan kauhea homma ottaa paikka. Täytyy ottaa kaikki koteloita pois. Ja mikä ei mahtunut paikalle. Eihän sitä tullut kuvattua, mutta se oli ehkä. Puhutaanpa siitä myöhemmin. Sitten me katsotaan, että mitä tämä tekee, kun tämä laittaa käyntiä. Laittaa vaihteeseen. Toivotaan, että laittaa vaikka pyöriltä jotakin. Ja olisi niin vaihteitakin. En ole nyt mielestäni unohtanut mitään. Ja otanpa Vesa ja alkaa, kun se ei entynyt tuohon. Eikä ole sinne johtokantalle. Se tukehottaa pakokaasua. Eiköhän mene silleen, että se aika nopeasti toimii, kun tämä vaihe.
Jännitys tiivistyy. Ensinnäkin mä painan nyt kytkintä. Tuntuu, että joku liikkuu siellä. Elikkä Kuulostaa, että joku liikkuu. Niin ei ehkä ole se kytkinlevy tippunut sinne. Sekin on mahdollista. No niin. Näin. Ei pitäisi tapahtua mitään. Ei tapahdu mitään. Pannaan ykkönen. Kakkonen. Kolmonen. Ei heilu keppi nyt. Ei. Onko pakkia? Mikä sinä heiluu, kun mä teen näin? En mä tiedä, jostakin kuuluu. Se vaan lonksuuko se vaan, kun se on... Oh. Joku siellä niinku kuuluu, että kolahtas. Niin, mutta se kato, että kun se jatkaa pyörimistä ja mä vaihasin, niin se ei ole... Voihan että se on ihan paskana, mutta nyt tästä ei tiedä enempää kuin ajamalla. Heiluuko tämä kone niin kuin tai jotain? Vähän nitkahti välissä. No nyt se luultavasti on. Nehän on ihan sököt ne kaikki kannat. Tekevä koe ajolla. Mä en ole muistanut ottaa seisontaankaan. Se on se ja painelaateri. Se mitä mä ekana veikkasin. Ei muuttunut miksikään tuo koputus tuolla. Joo. Kuuletko näistä? Poistuu. Joo. Eikä tästä ei ollut mitään. No, mäpä käyn tuolla ajaa mulle sen, niin mä voin noitua siihen. Mä kyllä katsotin, heiluuko tuo 3 ja 4. Voihan mä tulla kyytiin. No tuohan kyyti. Laita se nauhoitus pois. Kuultaa tuossa tämä ilmastoti. No on se nyt inhimillisempi tuo. On meillä kaikki vaihteet, mutta Kutonen pitää vielä jännittää. eikä huippu hyvältä tunnu vieläkään. No, nyt puhutaan jo siitä, että niinku, nyt se on ihan niinku ok, ei sinne niinku tiedä sanoa tuosta 3-4 mitään, että se nyt toimii, että jotakin siinä on edistystä tapahtunut, mutta se ääni ei poistunut, mikä lähtee vaan kun painaa kytkimen alas. Sähän jo alun perin epäilit sitä kytkintä. No niin, epäili, siksi mä ostin ne osat siihen, mutta sitten mä alkoin epäillä jotain muuta, kun en enää uskonut itse. Niin, mutta se oli ihan selkeä se ujellus.
Ja se No oli... se ujellus on hävinnyt, Niin. joo. Se on hävinnyt kokonaan, hyvä sanoa sen. Niin. Nyt on vahelaatikko. Ja kyllä mä muistan, tuo keppi heilu ihan horonat tuossa. Että kyllä me niinku laitettiin sitä laatikkoa kuntoon, joo. Mutta se ääni, Niin se kolina. niin se on tullut kiva saada pois sitten. No mutta se on se kytki. Eikä se vissiin vapaatakaan kunnolla, kun tämä... Vähän rouhia on se 3-4. No niin, ei muuttunut se. Ilmeisesti tuo kytki ei vapaata kunnolla. Eipä oikeastaan ollut mitään hyötyä. Oli nyt jotakin hyötyä. Enpä se on vaakaratus. Enpä tiedä kauan kun kestää, että kun sinne on laitettu vähän mitä sattuu vaakaratus. No niin. Nythän tietää, että vaihelaatikko kaikki on vielä sökönä. Niitä lähdetään mukaan vielä, mutta ajelut on ollut vähän vähissä, mutta meillä ei käyntiin enää. Ei lähde enää käyntiin. Tai en tiedä syökö akkua vai. Eikä nyt lattaa. Joo. Elikkä akku on sökö. Se oli vieläkin 10,3, se ei ollut syönyt sitä päiväaikaa. Se vuotaa jostakin polttoaineen. Pakko olla. Esimerkiksi luudukoneen selkeästi maista. Tuleeko se nyt se pakokaasu, se puhaltaa just tähän. Toinen ajovalokin on mennyt pimiäksi. Häh? Joo. No niin, oli mikä akku tahansa, niin se nyt näkee, että se oli 10 volttia. Ja nyt tämä auto jonkun 4 minuuttia, niin tämä on mukaan ihan täys tämä akku. Siitä tälleen palaa se valo. Niin se on entinen. Mä en keksi tää juttua. Tämä vuottaa korkeapainepummulta nyt tämän alta niin bensa. Siksi se haisee se bensa niin voimakkaasti. Siinä menee se ihan hyvä, että lähtenytkään käyntiin. Tää niinku menee komikan puolelle totisesti. Ei ollut tämän suunnitelmassa. Luosta on kostia. Se on niinku tosta ihan liittimen luota. Onko se tuo liiti vaan? Tuohan on tuollainen painantaliiti. Sitten on palluopuolelle, joka menee tuonne. Tuo ei näytä tuo itse pumppuvuotava, vaan se on tuo letku. Mihin se tuo letku menee? Onko se vaan tuo? Se ei ollut pohjassa ennen, koska me jouduttiin tuonne työntään työkalu, että me saatiin tuo vaihekepin kahva tuolta. Tää sokuttaa se puhtaaksi ja panna sähkö päälle ja katsoa, että vuotaako se sitä. Mikä se nyt soi? Mikä lähdet soittaa? Timo. No moi. No niin. Kuulostaa ihan hyvältä. Soitit vähän viime hetkellä, niin kaivatta päästä auttaa. Joo. Se 2 viikon päästä.